lupa annettu ja Jalkanen ei vedä, vaan sieltä tulee tällainen ratkaisu ja pallo on maalissa 1-0. Ja maali tekee numero 9, kukas muukaan kuin kokenut kehäkettu Juuso Aalto. Ottelun 9. peliminuutti. Katsotaan saadaanko sitten Kirrojen toimesta paukkumaalin muodossa. Sieltä keskitys lähtee ja kyllähän se sinne sitten menee, vaikka Tanska siinä vähän jo nyrkkeileekin. Kiitoksia, toiveeni toteutui. Kotijoukko siirtyi 2-0 johtoon. Ottelun 60. minuutti. Ei ihan vielä vaihtoa tule siellä nimittäin. Odotellaan vaihtoako sitten Espoo. FC Honka tekee sen kavennuksen vähän onnekkaastikin, mutta kaikki lasketaan. Numerot ovat hetkessä 2-1 ja syöttö löytääkin Simonovin. Tämä hakee vielä keestä ja jalat alta. Ja varoitus kaupan päälle. Taitaa olla Miro Honkaniemi. Kyllä, numero 31. Siitä pilkkuja varmasti sinne etukulmaan sitten. Ja näin yhtäkkiä peli on tasan. Tämän verran kovempi olisi voinut olla Timi Halmisen laukaus, mutta se oli ja meni. Näin tuli sitten Jalkanen ja ottelun ihan viime hetkellä sieltä sitten tulee johtomaali. Palloirot siirtyy 3-2 johtoon. Aika 90 plus jotain. Varmaan 91.